Minä olen Loukeelan Petri ja syntyisin täällä Jyväskylän maalaiskunnassa. Maatalous ja traktorit on ollut aina hyvin lähellä. Aina ollut kiinnostunut seuraamaan, mitä niin kuin maailmalla tapahtuu niin kuin koneissa. Ja on se maansiirtokone tai traktori tai mikä tahansa muu vastaava kone, niin se on aina niin kuin kiinnostanut se teknologia ja kuinka niitä käytetään ja mitä niillä pystyy tekemään. Innostaa aivan älyttömästi sellaiset asiat, missä pääsee itse niin kuin tekemään omilla käsillään ja sitten näkee tavallaan niin kuin sen lopputuloksen sitten. Muistan vielä elävästi semmoisen valokuvan vuodelta 1988, missä oli 705 Valmetti ja värisuora eri värejä. Paljonkin asioita, mitkä oli tärkeitä niin kuin asiakkaalle, mutta erityisen tärkeää oli se, että se koko ketju toimi älyttömän hyvin. Että sä sait sen traktorin, sä sait sen Valmetin sieltä tehtaalta, se huolto ja varaosa toimi aivan saumattomasti niin kuin yhteen. Eli se koko ketju toimi niin kuin, että jos tuli jotain häikkää, niin varakone löytyi välittömästi ja kaikki toimi. Ensimmäiseen Valtralla käyntiin liittyy sellainen juttu, että Valtra haki tuotekehitykseen ihmisiä töihin. Ja mä kävin tutustumassa siellä ja innostuin sitä ilmapiiristä ja innostuin niistä tuotteista kahta kauheammin ja jätin hakemuksen sisään sitten. Melkein välittömästi kun pääsin töihin sinne, niin ruvettiin suunnittelemaan uutta S-sarjaa. Kokonaan ensimmäistä S-kokoluokan traktoria niin kuin tavallaan Valtra-historiaa ja se oli ihan mielenkiintoista työtä. Unlimitedin alkuvaiheessa tosiaan niin itsestään nimikin vei tietyn ajan ennen kuin se löyti kohdalle, että siinä oli monenlaisia variaatioita siinä alussa, että se nimi oli SES, Custom Equipment Studio, se oli Valtra Custom Build, se oli Valtra VIP, eli sillä oli tosi paljon erilaisia niin kuin variaatioita ja sitten kumminkin kaikista niin kuin parhaaksi havaittiin tämä Valtra Unlimited, että se niin kuin kuvaa tavallaan sitä, että me tehdään kaiken tyyppisille asiakkaille jälkivarustelua eri segmenteille ja eri maihin. Kyllähän siinä haasteita alkuvaiheessa oli tosi paljon, että ei oikein ollut niin kuin resursseja, ei oikein ollut tiloja, ei ollut oikein työvälineitä. Sisäisesti me kumminkin kommunikoitiin se, että Unlimitedin laitetaan alkuun, pilotoidaan sitä, katsotaan, että onko siinä niin kuin bisnestä. Ja sehän alku jo näytti ensimmäisenä kuukausina, että tässä oikeasti on bisnestä. Että sehän niin kuin levähti heti niin kuin käsiin, että kyselyitä rupesi tulemaan välittömästi ja jo se ensimmäinen keissi tavallaan, että me luvattiin kotimaan vuoden aloitukseen, että me tuodaan sinne ensimmäinen Unlimited-kone tammikuussa 2013 ja siinä tuli pikkasen, niin kuin tyypillisesti, niin tulee kiire, että ehkä tuli pikkasen luvattua enemmän mutta tehtiin pitkää päivää ja saatiin ensimmäinen N163 niin kuin valmis ja oli erittäin mielenkiintoista ja vaihdettiin kaikki valot halogeeneista periaatteesta H7 niin noihin ledeihin, rakennettiin audiopakettia ja tehtiin sitä koneesta musta, punainen ja pistettiin vähän hiilikuitua sinne ja tehtiin semmoinen erittäin niin kuin näyttävän näköinen sitten Unlimited-traktori. Asiakkaat oli kiinnostuneita, lehdistö oli kiinnostunut, kaikki rupesi niin kuin kiinnostumaan, että halutaan pikkusen erottautua ehkä siitä naapurista tai jostain muusta, että pieniä semmoisia yksityiskohtia, oli ne sitten pieniä teippauksia tai vähän erilaista maalausta, saisiko niihin polttoainelämmitintä niihin koneisiin ja miten olisi lämmitettävää sulka, ja sitten se turvallisuusaspekti tuli välittömästi siinä alkuvaiheessa kanssa, että haluttiin niitä majakoita ja sen tyyppisiä, että niin kuin näkyy tuolla liikenteessä. Ja sitten sitä viihtyvyyttä, että alussahan me tehtiin semmoinen niin kuin peruspaketti siihen traktoriin, että siinä oli niin kuin semmoinen vaihdettava penkin päällinen, missä oli mukava istua ja lattiamatto pehmeä ja semmoisia pieniä asioita, mutta kumminkin ihan siihen jokapäiväiseen niin kuin tekemiseen.
parantavia juttuja. Kyllä siellä niin kuin enemmän oli niitä hymynaamoja kuin niitä tavallaan, ja sitä tuli niin aivan tautisen hyvä fiilis niin kuin itsellekin, että nyt ollaan niin kuin ytimessä, nyt tehdään niin kuin oikeita asioita, nyt ollaan lähellä niin kuin asiakasta, nyt ollaan taas lähellä niin kuin myyjää, ja yhdessä me niin kuin luodaan niin kuin jotain todella suurta. Ensimmäisenä vuotena se rupesi jo laajentumaan sitten myös vientimaihin, vaikka ei ollut tarkoituskaan. Pohjoismaissa niin ne ensimmäiset asiat, mitä pyydettiin, tietysti oli, kun on 2 vuoden aikaa selkeätä, kesä ja talvi, niin on lunta ja muuta, niin sen tyyppistä varustelua, mikä niin kuin helpottaa niin kuin tavallaan talviaikana, että niitä lämmityksiä ja tavallaan valmiuksia sitten auroille ja tämän tyyppisille, niin Keski-Euroopan maissa alkuvaiheessa, niin siellä keskityttiin enempi sitten erityyppisiin niin kuin rengastuksiin sitten. Se monikäyttöisyyttä ruvettiin sitten ajattelemaan enemmän jo heti seuraavana vuotena, että alkoi entistä enemmän se niin sanottu partneriyhteistyö, joka meillä on tosi vahvaa tänä päivänä, eli partnereilta otettiin tuotteita ja meidän tarjoamaa ja tehtiin asennukset Suolahdessa ja myytiin koko paketti sitten niin kuin tavallaan varusteltiin niin kuin asiakkaalle ja asiakkaat on ollut tyytyväisiä siitä asti, että kun se tehtaalla tehdään, niin siinä on tavallaan niin kuin tehtaan tuki, koko tehtaan tuki takana siinä tekemisessä ja sitten siinä on tehtaan niin kuin tavallaan tarkastukset ja laadulliset asiat myöskin mukana. Sitten välittömästi rupesi tulemaan ne ulkonäölliset jutut siinä perään, että haluttiin vanteisiin vähän eri väriä, että se vähän erottuu sitä massasta ja tehtiin silloin alkuaikoinakin niin joitakin kymmeniä erilaisia niin kuin erivärisiä maalauksia ja nykyisinhän me tehdään niitä satoja. Reaktio sieltä myyjien suunnasta oli, että jos me tarjottiin jonkun tietyn tyyppistä vaikka väriä, ne sieltä heti tulee, että me halutaan tämän tyyppistä ja tämän tyyppistä. Eli hyvin innostavasti lähtivät mukaan sitten tavallaan itsekin kehittämään niin kuin asiakkaille. Sieltä tulee tosi paljon niin kuin myöskin hyviä niin kuin ideoita ja ne parhaat, mitkä sillä hetkellä niin kuin on, ne jalostetaan sitten niin kuin tuotteiksi ja ne laitetaan sitten niin kuin myyntiin niin kuin tavallaan niin kuin katalogin kautta, myyntikatalogin kautta ja niille toivotaan ja saadaankin yleensä paljon sitä volyymia ja sitten on paljon tietysti niitä yksittäisiä asiakastoiveita, mitä tulee niin kuin viikoittain kanssa, mutta se siinä on hienoa, että aina tulee kumminkin uusia tavallaan räätälöintijuttuja ja koko ajan uutta kysyntää ja että olisiko tämmöinen mahdollista ja miten tämä tehtäisiin ja me tarvittaisiin tämmöinen. Ja silloin kun konekootkin kasvaa, niin tietysti niin kuin se ratkaisutkin, mitä siihen koneeseen pitää tehdä, niin on niin kuin haasteellisempia ja ne vie enempi niin kuin aikaa. Ja sitten kun mennään näihin eri segmentteihin, niin esimerkiksi Saksa kumminkin enempi on siihen metsäpuoleen kumminkin erikoistunut verrattuna taas esimerkiksi siihen Ranskaan. Ja sitten kun mennään taas Ruotsiin ja Norjaan ja Suomeen, niin siellä ollaan taas niin kuin vielä askeleen niin kuin edempänä. Että kunnallispuolen koneita, niin niitä tosi paljon on näissä Pohjoismaissa ja ne koneita, mitä me varustellaan sitten tavallaan siihen maatalouskäyttöönkin, ne sisältää sitten sellaisia ominaisuuksia, millä voi tehdä myös sitten esimerkiksi sitä aurausta talvella tai tiehoitoa tai tämän tyyppistä. Tietyissä vientimaissa tulee tietysti se kielihaaste sitten, että siellä on tietysti puhutaan paljon erilaisia kieliä ja siellä saattaa se viesti sitten loppupelissä niin kuin muuttua siinä matkalla, että yksi semmoinen yhteistyö vuonna 2013, niin MTK Maaseutunuorten kanssa yhteistyössä Kesäkissa prokkis. Tehtiin tyylikkään näköinen traktori ja tehtiin siihen sisustat ja tehtiin systeemit siihen kaikki, että se oli hyvän näköinen tuote ja toimiva tuote ja laitettiin peräkärry perään, mihin sitten rakennettiin kylpytynnyrit ja systeemit ja se kierteli sitten Suomen maassa erilaisissa näyttelyissä ja muissa ja sen jälkeen on tullut niin kuin tosi paljon niin kuin palautetta siitä, että minkälaisia kokonaisuuksia oikeasti se Unlimited niin kuin pystyy tekemään ja olemaan niin kuin mukana. Ja eräs viljelijä, jolla oli koira aina mukana siinä traktorissa ja se oli yhteydessä meihin, että
onko mitään keinoa, että kun se koira aina satuttaa tassunsa, kun se menee niitä portaita myöten sinne, että voisiko siihen tehdä jonkunlaisen niin kuin ratkaisun. Ja siihen asiakkaan koneeseen niin laitettiin sitten sellaiset niin kuin portaisiin semmoiset niin kuin päälliset, että sen koira oli helpompi mennä sinne ohjaamoon ja tulla pois. Ja kyllä sanotaanko, että molemmat varmasti oli tyytyväisiä, sekä isäntä että se koira sen jälkeen, kun se sai sen traktorin. Ollaan vuodessa 2015 ja ollaan valmistautumassa tuohon Sima-näyttelyyn, missä sitten T4 lanseerattiin ja saatiin paljon palkintoja ja kaikkea muuta. Ja mehän tehtiin sitä traktorista niin kuin semmoinen sampanjan värinen ja sisusta ja kaikki muu. Niin sen traktorin niin kuin tekemiseen niin osallistui niin kuin koko niin kuin tavallaan niin kuin tehtaan porukka. Ja se oli niin kuin, sitä jäi semmoinen hyvä niin kuin fiilis sitten, että hei, nythän me ollaan niin kuin taas niin kuin oikealla asialla. Ja kaikki tietää T4 tarinan ja tietää minkälainen success siitä tuli ja miten asiakkaat oli erittäin tyytyväisiä, että nyt meillä on todella tyylikäs ja hieno ja tehokas ja toimiva traktori. Ja itse tavallaan sitten, mitä se samppanjan väri ja se sisusta otettiin, niin niitä myytiin useita sen jälkeen vielä asiakkaalle. Eli se oli todella onnistunut paketti. Traktorithan kehittyy koko ajan valtavaa vauhtia tavallaan, siihen tulee sitä älyä mukaan ja kaikkea muuta mukaan. Ja meillä on mahdollisuus olla se nopea reitti markkinoille. Me pystytään koeponnistamaan niitä Unlimitedin kautta hyvinkin nopeasti ja katsomaan tavallaan, että onko siitä asiakkaalle arvoa ja onko siitä mahdollisesti tulossa äärimmäisen hyvä tuote. Ja sitten jos siitä on äärimmäisen hyvä tuote tulossa, niin sitten se voidaan Unlimitedistä siirtää sinne tuotantolinjalle. Maataloudessa tietysti koko ajan tapahtuu sitä, että tilakoot kasvaa ja ne tulee suuremmaksi ja suuremmaksi ja tarvitaan entistä isompia koneita ja siihen isompaan koneeseen sitten niin yleensä siihen sitten kysytään myös enemmänkin niitä varusteita sitten ja Unlimited-tiimi se on kuin suuri perhe, se on todella kuin suuri perhe ja siellä toinen auttaa toistansa ja yhdessä tehdään niitä asioita ja kyllä sen tavallaan tuon koko ketjun hallinta, niin se perustuu siihen äärimmäisen osaavaan ja hyvin motivoituneeseen henkilökuntaan. Kun sitä on helppo tavallaan myyvä, niin silloin sitä myös myyvää. Ja siihen me panostetaan tekemällä sitä materiaalia ja tehdään videoita ja tehdään esitteitä ja kaikkea muuta vastaavaa. Suurimmassa osassa tämän kehityskaaren aikana niin asioita on tehty aivan juuri niin kuin on pitänytkin. Aina ollut se kumminkin se asiakas siinä keskellä ja asiakasta on kuunneltu ja pyritty tekemään ne ratkaisut sen mukaan ja intohimoisesti halutaan tehdä se asiakkaan eteen näitä asioita ja se on mikä on se voimavara tähän hommaan. Ja prosessi on kehittynyt 10 vuodessa siitä muistiotasosta kumminkin siihen entistä enemmän tietokoneen käyttöön ja digitaalisuuden käyttöön ja kaikkeen tällaiseen, ja prosessit menee tehtaan prosessien mukaisesti tilausjärjestelmistä ihan tehtaan tuotantojärjestelmiin asti ja sieltä tieto tulee sitten tavallaan asentajille, mitä siihen pitää siihen koneeseen asentaa, että nyt on todella ammattimaiset asentajat tekemässä niitä asennustöitä ja yhdessä asiakkaan kanssa kuunnelle ja intohimoisesti toteuttaen, niin tulee loistavia ratkaisuja. Tällä hetkellä niin Unlimitedin kautta kulkee joka 3. traktori. Tyypillinen Unlimited-asiakas on nuorekas, joka haluaa vähän erottautua massasta ja jotka ajattelee äärimmäisen tarkasti sen bisneksen. Kun tuotetaan tollainen tuote, joka on just sellainen, minkä asiakkaat haluaa, niin sehän kertoo silloin, että me on tehty asioita oikein.